tuo punertava valorivisto rupeaa himmenemään? Tuohon ensimmäiseen mutkaan, kun lähdön jälkeen tullaan. Se on tuo COPS-mutka, johon tullaan noin 260 kilometriä tunnissa. Ja siinä tuo tuulen suunta saattaa sitten aiheuttaa erikoisia asioita. Myöskin samalla kun valot sammuvat ensimmäistä kertaa aivan hetken kuluttua. 10 sekuntia vielä lämmittelykierroksen lähtöön. Ja sitten pääsemme ihailemaan tätä Silverstonein rataa, joka on siis aika lailla legendaarinen. Tämä ensimmäinen kolmannes, ensimmäinen sektori radasta on varsin suoraa ja nopeaa. Toimintaa, vauhdit nousevat koviksi ja lyhyitä jarrutuksia, nopeita mutkia. Toinen sektori ja kolmas sektori ovat sitten vähän kimurantimpia, mutkikkaampia osuuksia tästä radasta. Ja se tekee tämän radan aika lailla vaihtelevaksi ja myöskin vaikeaksi kuljettajalle, kun tässä on kuljettajien MM-sarjan tilanne. Kärjessä Michael Schumacher suvereenilla pistemäärällä 90, kakkosena Barrichello 68 pistettä. Eli tuo tilanne, se on se, mikä todennäköisesti tulee pysymään loppuun saakka, kun tässä sitten näemme Minardin takasiive. Minardin autot ajavat tänään nekin vähän erivärisissä värityksissä ja syykin on aika lailla selvä. Joo, toissa iltana heidän pitkäaikainen managerinsa John Walton menehtyi Lontoossa sairaalassa saatuaan muutama päivä sitä ennen ankaran sydänkohtauksen. Ja talli on nyt sitten tämän viikonlopun aikana kunnioittanut sitä kahdella erilaisella näkyvällä tavalla, josta toinen oli se, että perjantain ensimmäinen vapaaharjoitus jätettiin kokonaan ajamatta ja nyt sitten autot ovat saaneet uuden värityksen ja auton sivuponttooneessa ja tuossa takasiivessä lukee, että Johnny Boy, joka oli John Waltonin kutsumanimi täällä F1-varikolla ja noissa Johnny Boy-sanoissa nuo O-kirjaimet on korvattu punaisilla sydämenkuvilla ja se kertoo ne ajatukset, mitä Minardi-tallilla ja varmasti monella muulla täällä F1-varikolla John Waltonin suuntaan on. Hänhän kerkesi uransa aikana työskentelemään 5 eri tallissa, joista ehkä kaikkein merkittävin työrupeama tapahtui tuolla Jordanin tallissa, jossa hän aikanaan uransa aloitti. Tässä sitten olosuhteet rata-alueella, ilman lämpötila 17 astetta. Radan pinnasta mitataan tällä hetkellä 30 celsiusastetta, eli olosuhteet ovat erittäin hyvät. Ja kuten todettua, täytyy vain toivoa, että nuo sadepilvet edelleenkin ymmärtävät väistää tämän Silverstonein rata-alueen. Vartalin tallipäällikkö David Richards oli eilen hyvän tuulinen mies. Heidän kuljettajansa olivat lähes ainoita, jotka ajoivat täällä ihan kunnollisesti myöskin tuon esiaika-ajon, joka muuttui monen osalta täydelliseksi farsiksi, kun kuljettajat taktikoivat omaa lähtöpaikkaansa tuohon ratkaisevaan aikaan jo. Muun muassa Juan Pablo Montoya lainausmerkeissä jäi noin 15 sekuntia Jenson Buttonista tuossa ensimmäisessä aikaessa. Ja David Richards kommentoi, että he tiesivät koko ajan, että täällä ei sada. Heillä oli helikopteri ilmassa ja helikopterimiehistö kertoi, että vähän menee ohi. Ja aika tiukalle se meni, nimittäin noin mailin päässä tältä rata-alueelta satoi kuin saavista kahtain eilen. Mutta luojan kiitos, se sadealue pysyi poissa eikä häirinyt Kimi Räikkösen aikaa jo kierrosta. Kiminkin sanoi vähän hiljentäneensä, mutta ajoi kuitenkin suht miehekkäästi tuon oman esiaikaa jo kierroksensakin eilen loppuun asti. Ja tuo taktiikka toimi. Räikkönen, Barrichello, Jenson Button, 3 kärki. Michael Schumacher siis 4. ruudussa, kun autot vähitellen takaisin lähtöruudukkoon. Ja nyt on koittanut jälleen se hetki, kun lähtövalojen syttymistä ja sitten sammumista odotellaan. Ja nyt katsotaan, kenen kantti kestää. Räikkönen, Barrichello, Button, Schumacher, 2 ensimmäistä riviä. 60 kierrosta matkaa. Ja nyt kaikki peukut pystyyn, että Räikkönen saa paalupaikalta uransa 3. paalulta hyvän lähdön. 1 kerrallaan valot jälleen syttyvät. Ja sitten kun noissa tauluissa näkyy tyhjää, niin sitten Kimi ei muuta kuin pellit auki ja lähdetään. Räikkönen lähtee hienosti ensimmäistä ruudusta. Myöskin Schumacher saa kohtuullisen lähdön. Samoin Barrichello, eli Räikkönen, Barrichello, Button, Schumacher. 4 kärki pysyy aivan ennallaan. Aivan ennallaan lähdön jälkeen, hienoa. Kimi saa hyvän lähdön, tulee tuohon COPS-mutkaan selkeällä erolla Rubens Barrichelloon ja näyttää saavan todella lentävän startin tähän kilpailuun. Aivan erinomainen lähtö, kun tullaan tälle radan erittäin nopealle osuudelle, jossa on näitä vaikeita mutkia. Tässä tuulessa nähdään eki aika hyvännäköinen kaula heti kärkeen Kimille. Aika tyly alkaa tässä vaiheessa vetää johtopäätöksiä. Ehkä vähän aikaa odottelemme lisää, mutta voisin kuvitella, että Kimillä on vähän kevyempi auto kuin mitä ovat Ferrarit. Ja sen takia Kimi lähtee heti kasvattamaan aika lailla reipasta johtoa. Todella iso kaula heti tuohon alkuun. Katsotaan paljonko se on ensimmäisen kierroksen jälkeen. Barrichello on nähtynä, mutta kyllä kieltämättä ne epäilykset heräävät. Mutta mikä siinä? Jos se taktiikka toimii, niin hyvä näin. Ja siinä tapauksessa pitääkin ajaa karkuun, jos auto on kevyt. Aika siisti lähtö nähtiin. Yhtään autoa ei tuonne radan pieleen jäänyt. Vaan nyt kun ensimmäinen kierros lähenee loppuaan, saamme tuosta hetken kuluttua nuo
ensimmäiset kierrosaikavertailut, mutta kuten kuvaruutu kertoo, Räikkönen on todella hyvin lähtenyt tähän kisaan. Siinä on parikellolla jopa hieman ongelmia nyt sitten Jenson Buttonin kanssa. Button on siinä kahden Ferrarin välissä. Räikkönen maalilinjan yli näin. Sitten sieltä tulee seuraavaksi Rubens Barrichello, 3,5 sekuntia Räikkösen ja Barrichellon välinen ero. Ensimmäisen kierroksen jälkeen Jenson Buttonin ero 4,1 sekuntia ja Michael Schumacherin 4,5 sekuntia. Se on kovaa jälkeä, kun katsotaan noita kierrosaikojakin. 3,5 sekuntia ensimmäisen kierroksen jälkeen. Joo, kyllä tässä nyt pitää.